Hello everybody. Hello everybody. Time to party. Nelin pelin mulkaisee pienempää volumea. Eli Axiom Verge. Onko Metroid-vaikutteita? Ei. Siis en mä sanois. Ei niinku pätkääkään. Ei laisinkaan. Ei. Niin siis tää on tää peli, mistä nyt on paljon kohistu, koska tää oli tää Thomas Happ, joka työskentelee jossain toisessa pelifirmassa, tai siis työskentelee... On työskennellyt. Joo, niin oli niinku päiväduunissa jossain pelifirmassa, jonka nimeä en muista, anteeksi, I'm stupid. Mutta sitten siinä ohessa teki vuosikausia tätä omaa kunnianosoitustaan Metroidille, kyllä, jos nyt olen oikein ymmärtänyt asianlaita. Yhden jätkän projekti kuule. Ja pakko sanoa, että helvetin hienon pelin sai aikaa. Katsotaan vähän. Mä vedän ihan normaalia, niin paljon helpompaa. Mä vedin tän hardilla läpi. Ihan ensimmäinen kerta. Kuten kuvasta näkee, niin aika retroal meningillä mentyy. Kyllä. Olden skolen. Tulee vähän semmoista niinku flashbackia Out of This World meininkiä tästä alusta. Science goes wrong. Laita vähän Dolbya siihen, niin saadaan tukka tötterelle. Blams. Oh my goodness. No niin, elikkäs. En mä tiedä yhtään, mistä porukka saa jotain Metroid-vaikutteita tästä näin. Wakey, eksen beki! Jep. No niin, elikkäs. Jep. Kaikki ne näitten niinku ruudun vaihtoineen ja kaikkiin tämmösiin. Niin. En mä tiedä yhtään, mistä se Metroid voisi tulla tähän näin. Mutta tää on niinku hyvällä tavalla. Tää alkoi ihan hyvä styge. Kyllä, tässä on helvetin hyvät musiikit ja kaikki. Ja. Perus Metroid-veinia tavaa kaavaa vedetään aika pitkälti, mutta... Tässä on hyvin niinku, siis tässä on kaikki ne vanhat asiat, mitä niinku luulis Metroid-veinia on vähän odottava. Mutta tää on semmosia hyviä pieniä muutoksia niinku täys. Ei oo niinku ihan sitä mitä... suoraan mitä odottaisi. Ja. No. Koitan tykittää tässä eteenpäin, että näyttää vähän enemmän. Joo. Niin kuin esimerkiksi tässä. Aika paljon kaikennäköistä tuommoista veribubblea tossa. Perus. Ihan niinku tosta saattais jotenkin päästä joskus, jos niin, jollain. Niin vois ehkä jotenkin päästä ja Metroid tyylisesti vois kuvitella, niin kuin, että jonkinnäköistä pommia vois ehkä tarvita niin siihen. Niin. Se on taas perus. Yksi tie tulee, yksi seinä nousee vastaan, niin vaihdetaan vaan suuntaan. Ja... Sitten... Jaha! Pääs sinnekään.
seiniä tulee vastaan joka puolella. Leet kyllä vähän toi niinku alun story epäselväksi, että mitä tossa nyt niinku tapahtuu? Se vähän niinku pisti Dolbyin kehiin ja sit yhtäkkiä tapahtui näin. Onko toi joku tiedemies? Laboratorio. Joku koe meni vituiksi. Ja sit se Dude on nyt jossain tässä todella mystisessä paikassa. Jep. That's about it. Okei. Okay. Ei kai sitä muuta tarvikka. Shit happened, joo. Ja tää just niinku, tää graafinen tyyli on tämmöstä tosi retroa, mutta sit kaikki nämä efektit tässä ympärillä on just semmosia, mitä sä et vois tehdä niinku millään 8-bitsillä tai tämmöisellä. Toi kyllä ihan makea toi purskahdus. Oh, se tulee vielä kohta vähän suuremmalla kaavalla vastaan sieltä. Just ei just pääsee sen verran hyppäämään. Tää tulee vähän vaikeampaa vihollista vastaan. Melkein kuoli. Onpas muuten tosiaan aika höllä toi sun energiamittari. Niin, ja tää on vielä normaali. Niin. Siinä on vähän ensimmäinen näyttäytyminen tästä korruptiosta. Sinne ei oo asiaa. Se sattuu, sinne menee hyppelemään. Okei. Ja se myös estää niinku siitä etenemisen ja satuttaa. Yksi tämmönen pro-tippi, mitä mä en tajunnut edes koko mun pelihomman aikana. Jos sä painat L1 pohjaan, tonne tulee tommonen lukko tonne ylös. Joo. Mä ajattelin aluksi, että onko se vaan niinku joku, jos sä saat joku uuden aseen, niin silleen. Sitten vaan nyt sanoin, että se on lukossa, katsoit tätä. Eikö se ole sanonut alussa, että sä pystyt tota lokkaamaan? Ei, se missään vaiheessa selitä sitä. Siinä sanoi sinne alussa. Missä alussa? Kun sä sait aseen, että L1 tota lukittaa johonkin. Mä sanon. Joo. Wait, pay attention, brother. Mä en huomannut sitä silloinkaan. No. Sä voit pysyä paikallaan niin ja tähdätä ympärilleen. Mitä mä en tajunnut koko mun vitun ensimmäisen pelin niin kuin homman aikana. Oliks ikävä tätä ominaisuutta? Kyllä se parissa kohdassa tuli aika niinku semmonen fiilis, että mä juoksin koko aika tälleen näin. Mä tipuin alas. Mut se on ihan pro tip, jos se menee samalla lailla ohi muiltakin. Jaha. It's a button. Joo, tästä oli ihan mielenkiintoinen setti. Super Bunny Hopilla tai Errant Signalilla just siitä, että oli diggaillut pelistä, mutta just niin kuin sanoin sitä, että tässä on asian ydin on se, että tämä oli niin kuin, sitten hänelle niin kuin liiankin Metroid niin. Ja tosi vähän niin kuin yritti mitään omaa loppujen lopuksi. Että kaikki oli vähän niin kuin mukaelmaa sitten en siitä. En mä tiedä, se riippuu siitä kuinka paljon. Niin, riippuu kuinka paljon se on pelannut tätä näin, koska tää just mun mielestä tarjoilee kaikki nämä perus kliseet, mutta se, niinku, se millä se toteutetaan on tosi erilainen, tai siis erilainen sitten kuitenkin. Okay. Sä just voit kuvitella kaikki noin perus setit, että millä tästäkin menisi. Ja, mut mikään mun niinku noista ideoista, tai siis ei nyt sanois ideoista, mutta niistä mitä mä kuvittelin, niin ei toteutunut siinä. Kaikkiin on tehty joku oma twisti. Siinä mielessä kaikki mitä sä voisit kuvitella vanhalla Metroid-kokemuksella tai muilla tämmöisillä, niin se on vähän eri setti kuitenkin. Ilmeisesti sulle ainakin maistunut isosti. Kyllä. Kolmella istumalla läpi tän näin. Terveydeksi. Kiitti. Ehkä mun allerginen Metroidvania ei ollut nykyään. Ennä. Aika julma kohtalo. Me saatiin toi uusi pyssy. No. Saatiin uusi pyssy. Ja pyssystä puheen ollen. Se on pari asetta tässä pelissä. Joo. Tää on
vaan yksi niistä, eli mä voin ampua projektiili, ja sit mä voin ite räjäyttää sen tommoseks. Niin just! Mutta esimerkiksi tässä tapauksessa parempi mässät on vaan tällä. Kato, ne on oikein niinku iloisia tuolla. We're butterflies, happy little butterflies! Ne ei oo happy butterflies, ne on. Kakkapyly butterflies. Jep. Ne sattuu. Helttiin. Missä please. Double jump? Missä? Sepä se. Ohi. No nyt on hela. Eli hela hoito. Aha. Oh my god. Jep. Mhm. Eli tämmösiä päivityksiäkin löytyy tästä nyt sitten aseeseen. Eli projektiilien koko. Ja sitten on kans projektiilien kuinka pitkälle ne lentää. Mhm. Eli tää ase nyt esimerkiksi lentää tietääkseni ihan ruudun päästä ruudun päähän ihan heittämällä. Joo. Mutta kaikki aseet ei, niin kivi ei saa vielä tolla toisellakaan aseella rikki. Ei saa tällä näin. Se ei ole pommi tai pommi vastaava. Tää oli esimerkiksi tää. Mhm. Aa. Mikäs siellä kurkki? Ei siellä kurki mikään. Ja tää vaan. Ahoi! Ensimmäisen kerran mielestä on paskat housuun. Mitäs toisen kerran? Toisen kerran se ei oikein tuntunut enää miltään. Mutta... No. There's a thing. But no go. Ilmeisesti vihutkaan ei spoonaudu ihan niinku ainakaan kauhean liberaalisti. Ei, kestää kuitenkin jonkun aikaa, jos sä tapat kaikki viholliset huoneessa ja meet jonnekin muualle ja tuut vähän päästä takaisin, niin ne ei, tai jos tuut suoraan tyyliin takaisin, niin ne ei ole saman tien spawnaa se uudestaan, mutta jonkun ajan päästä ne spawnaa sitten. Joo. Ja tää on save point, tai kaikki nää on save pointteja. Mm-hmm. Ja se hyvä puoli tästä on se, että jos sä kuolet, niin sä et menetä mitään sun kehitystä. Jos mä nyt seivaan niin, tässä ja menen jonnekin muualle jomppailemaan, tutkin karttaa, löydän jonkun aseen, löydän jotain health-itemeitä tai tämmösiä, niin ne pysyy. Joo. Eli sit mä vaan spavnaan tässä seivihuoneessa, niin kaikki kehitys pysyy. Että... It's nice. Se, kyllä se niinku vaikuttaa siihen, jos... Tää on niinku Dark Souls. Niin, tää on aika tota, armoton välillä tää peli, että henki on aika höllässä. Joo, no tää nyt näyttää just siltä, että... Prepare tai butthole. Joo, tää on kans kuuluu siihen niinku Metroidvania-kehitykseen tai niinku pelitekemiseen, että tää on tommonen punainen, se ei vissiin vihjaa yhtään, että niin. Jos sä et käynyt esimerkiksi toisessa suunnassa katsomassa, mitä siellä on. Siellä on todennäköisesti save-paikka. Juuri koska, näin. Niin, se on sitä perus, ja tää seuraa sitä arkkityyppiä aika. Wow! Crap, I'm trapped. Jaha. Oho. Hop. Sitä ei hirveästi kiinnosta keskustella asioista. No ei näköjään. Koska Atetos ei kill. Jaha. Hop. Ei pidä kato. Ei pidä hötkyä. Ruveta riehumaan, ei. Se kestää vähän aikaa, kun se räjähtää. Fuck. Voitin hypätä just siinä. Kyllä se vaihtaa väriä toi niin. Punaisen. Niin vaihtuu. Vanha legend. Se just niinku bossi, mitä enemmän bossi ottaa lämää, sitä enemmän se muuttuu punaiseksi. Joo. Ja nyt alkaa olla jo niinku... Error! Tää. Esimerkiksi toi efekti on mun mielestä helvetin makea. Mm.
tulee tapahtumaan vielä huomattavasti suuremmassa kaavassa. No niin! Liittyisikö tämä jotenkin? Ei ole pommi. Ei. Tämä on vain bora. Tämäkin on niin kuin mielenkiintoinen ratkaisu verrattuna siihen, mitä mä odotin. Mä niin, niin odotin tästä ihan perus niin kuin pommiin. Onks tää nyt ihan ei tää nyt meikään vielä meikään leukaan saanut tätä lattiaa. Ei varmasti, ei siis varmasti oo saakkaan kenenkään leukaa lattia, paitsi jos sä odotat niitä perus niin kuin aineksia, mitä se vaikuttaa. Ja tässäkin näyttää, että jotain seiniä voi rikkoa tällä poralla, vaikka sitä ei ole merkattu tuolla erikseen. Niin. Me ollaan täällä toisella puolella. Oh yeah! Tuleeko tää joskus tehokkaammaksi? Kyllä tää porakin, täällä pystyy tappamaan vihollisia ja se kasvaa kans samalla, kun sä saat niiden projektiilien pituutta. Samalla syyllä. Tavalla tää pora kasvaa sen mukaan. Ei sillä voi rikkoa tätä. Se on kiva. Mä oon tonne alaspäin. Hoi! Mä en aina jostain kummoista tuota vasenta kautta, vaikka oikean puolella ei oo mitään. Se on taas vähän korruptiota. Joo. Ei voi porata korruptioa läpi. Mitä sinnekään pääsen? Mihinkään? Well, god damn! Game over. Vaan luovuttaa mennä takaisin hengaa sen save-päivään. Tuolla joku touhu tippu. Se oli vaarallinen. Nothing here. Kyllä jostain seinästä pääsee poraamalla läpi. Jostain ehkä pääsee joo, mutta... Se on semmonen elämänviisaus, joka kaikkien tulisi muistaa. Tuolla me ei voida tehdä mitään, mä en jaksa mennä vaan näyttää sitä sieltä päähän asti. Helttinore. Oh yeah. Joka kerta saa heltit täyteen, löytää tommosen, which is quite nice välillä. Ei oo siellä. Hetkinen, venähtikö sulla vähän toi energiamittari? Joo. Se on heltti, mä sain lisää helttia. Niin, kyllä. En jaksa vaivautua. Siitä voi pula tällä. Save point. Ja nytkin jos mä olisin kuollut, niin mä olisin spavunut niin siellä edellisessä häällä olemassa. Niin just. Edellisessä save pointissa. Edellisen lampun. Siitä olisi ollut aika moni seikkailumatka takaisin taas tänne näin. Sebu! No? Mitä mieltä sä oot Bloodborneista? On helvetin hyvä. Okei. Okay. Se on kyllä. Vittu, kun on vihainen kukkakaali. Tässä mä menin varmaan kolme kertaa tuohon vanhan aikaisen. Mä juoksin tuosta kukkakaaliin päin joka kerta. Tää oli liian korkea, ei ylet. No. Hup! God fucking... Hup! Jäi! Mikäs? What the fuck? Jaha? Tähä, se ei mahu siitä.
Ne on harvinaisen rasittavia vihollisia, varsinkin tässä alussa, kun sulla ei ole paskaakaan helottia. Juoksee iholle ja sitten hyppii sun naama ympärillä. Vittu Donnie itse saa. No. Yes. Niin. Näkeekö tosta mitä voi porata? Ei. Se on vaan korruptio. Se on. Sitä se on. Korruptio nimenomaan. Jaha. Hei. Entäs? No sehän toimi kuin vessa of the juna. Kyllä. Joo. Aivan kuin sulla olisi jonkinlainen suunnitelma. On mun vähän joo. Siinä on koko seinä korruptoitunut. Jaha. Ei toimi. Healthy herätyskello on kyllä niinku ehkä siistein ikinä. Oh, joo, mutta se on ihan asiallinen tässä. Pitää niinku kiinnittää sen huomioon, että sulla on oikeasti ihan helvetin päähän healthia. Joo. Se on, tulee tarpeen kyllä välillä. Missä selvitissä mä nyt olin taas menossa? Onks tuo se? Siitä vähän aikaa, kun mä olin tässä ihan alussa. Niin. Joo. Eikä edes tullut helalis. Ei. Sekin tulee kato randomisti. Random number generator yhä siellä kuule. Tuleeko helttiä vai ei? Oho! Wow, tju wow. Oho, ai. Mind machine. Ja kyllä se puhuu ihan tarkoituksella noin. Okei, okay, vai. Eikö toi helaa, niin tulee täyttä? Ei oo helaa. Ei ollut. Kilveri. Jep. Ehkä pelin paras ase meikäläisen mielestä. Tämä on niinku sähköhaulikko. Vähän niinku joo. Ja ties mä sillä voi tehdä. Sillä voi ampua seineen läpi. Pö. Ei, vaan ehkä. Jaa! Aika hyvin kilvattu. Olikin. Ei mulla tarkoitus tappaa sitä, mulla tarkoitus juosta karkuun. No niin, mut sitten on tää. Fakiu! Mä en kuvitella, että noin alkaa herätellä semmosia kuumotuksen tunteita aika hyvin. Joo, snallisti. Ei kun nyt mä oon myös väärään suuntaan. No niin, hyvä homma. Nyt taitaa kyllä lähtee. Oikeesti henki. Sitten on vähän kyseenalaista maisemaa täällä. Joo! Siellä on muutama Cannibal Corpse. Kyllä. Torso City. No niin, elikkäs. Muutama. No, siellä tää joo, täällä on bileet. Niin sanotusti hyvä meininki päällä täällä. Niin voisi ehkä sanoa. Help.
Pystyy ampumaan vielä seinän läpi. Jep, pystyy ampumaan ton platformin läpi. Mm. Nice. Se ei ole hirveen pitkä tää range tässä, mutta se on siitä hyvä, että sitä voi käyttää monessa paikassa. No niin. Jähäs, jähäs. Niin. Oikea, once again. Oikealla punainen tarkoittaa yleensä vasemmalla save pointti. Saveista ei tullut energia. Täyttää sun. Ai vitsi, täyttää. Siinä vaiheessa, kun se saveaa. Niin just. Joka kerta, kun sä kuolet, niin se saveaa. Et se on niinku... Sitä ei tarvi pelätä, että menettäis jotain etenemistä. Aha! Big Daddy! Tää musiikki on vitu hyvä. Sä et halua hengätä tuolla alhaalla. Oi! Oi! Sä haluat pysyä tossa ylhäällä. Mielellään. Koska sen ainoa hitboxi on tuolla takana. Tai toi keltainen mölli tuolla. Joo. Mä en sekä huomannut tätä platformia tossa. Mm. Väkä. Kitti! Well, it's it! Mitä siinä hardissa on vielä? Onko siinä enemmän tota... Noit. Huomattavasti enemmän hitpointteja, ne tekee ihan helvetisti enemmän lämää. Meikin mielestä tää vaikuttaa jotenkin helvetin tylsältä. Meinaatko? Ei. Jotenkin turha hidas tempo. Tää on ihan alussa, Sebastian. Niin, silti. Näet sanoit. Tuossa. Jep. Näet sanoit. Joo, joo. Nyt. No ainakin geari tulee melkoista vauhtia. Nyt mennään syvälle. No niin. Mulla on tämmönen. Jätkä voi tehdä duuna platformen. Mä voin korruptoida ja dekorruptoida asioita. Kaikkia asioita periaatteessa, niin kaikkia objekteja sun muita. Nopeutuuks nää aseet ikin? Mitä nopeutuu? No siitä mä tarkoitan, että just toi poraus ja kaikki, kun... Sä voit tehdä asioita nopeammin. Niin. Joo, voit. Ah, toi oli hieno. Siis, olisiko se muuten tehnyt sulle lämää toi pallero? Joo. No. Eikö nämä meistä siinä menee vaan rikki? Joo. No, niin. Sitten kun ne korruptuu, niin niiden pikselit menee vituilleen. Ja sitten mulla ratsastaa niitä. You must make the pixels. Hop! Tää on vähän vaikea tottua taas näihin rajattuihin liikkumishommiin, kun on tottunut siihen. Miten mulla lopussa menee. Joo. Se on vähän... Tosta pääsis vaan takas sinne ylös. Mutta tällä voin korruptoida siis vihollisiakin. Sweet! Joo. Miltä se tuntuu, onko sulla jotain vielä, mitä niinku oikein niinku suurella raivolla haluat? Sitä mä nyt... Esimerkiksi nää korruptoi, ne pysähtyy paikalleen. Aha! Ei se kretio! What? This place is artifact. Se on glitchimaailma.
Mut me ei haluta mennä glitchimaamaan, koska glitchimaamat on pelottavia. Okay. Oh yeah. Tää on esimerkiksi hyvä esimerkki tosta toi tämä punainen möllisysteemi. Se spawnaa noita vihollisia. Mm. Niin tappaa. Sitten jos mä korruptoin sen. Niin se spawnaa healthia. Nähä. Ei niinku. Tää on niinku esimerkiksi tämmösiä mielenkiintoisia asioita, joita sä voit tehdä niinku tällä. Niin just. Tai sit nää normaalisti vaan pyörii tuo. Oho! Pepe, pepe, pepe! Tekeis noin sulle läpsykankkuu. Tekee. Vaikka ne on korruptoitunut, niin satuttaa silti. Suuri osa vihollisista tekee silleen. Se vaikuttaa siihen, miten ne niinku siis tekee täällä maailmassa. Niin just. Se on taas size-projektiili. En tosta mene päästä itse. Ah. Hop! Joo. Niin. Semmonen on action merke. Tää on oikeesti tää kaikki siis mä en tiedä miten sen kaikista fiksuiten selittäis, mutta siis kaikki noi tommoset perushomma mitä sä odottaa sit täältä. Mm. Niin se heittää just tommosia pieniä curveballeja joka väliin. Et mikään ei oikee just sitä mitä sä odotat. No, ei tässä on mun mielestä niinku mielenkiintoisia ajatuksia. Mä tykkään noista just nimenomaan siitä että on tommosia pieniä pikantteja lisiä siellä. Niin. Mut niin siis tota Sebokin vanha Metroid jäärä, mutta ei nyt sillä niinku lämmenny, mut ei voi kaikille maistua kaikki. Ei. Meikäläisen maistui ihan helvetisti. Joo. Tykittelin aika pitkälti 3 päivän tai 3 session putkessa tän läpi silloin ja kyllä niinku koko aika tuli yllätyksenä joku. Mm. Ja kaikki perus Metroidvania kriteerit täyttyy ja on se vaan, kyllä mäkin mietin tikkasin ihan helvetisti tästä. Kyllä tää on varmaan ihan helposti mun top 10 peleissä niinku tänä vuonna. Joo. Saa olla aika hyvät setit loput, että se ettei jossain siellä olisi. Joo. Ja Pleikka 4:llä pelataan paljon sitä kustannus. Tää on about 20, se oli tarjouksessa nyt, kun se julkaistiin just, se oli jotain 16 euron pintaa. Mm. Ja Vitalle on tulossa, mutta tosiaan niinku alkuruutu sanoi, että on yhden jätkän tekemä peli, että siinä voi kestää vähän aikaa. Ennen kuin se Vita-versio sieltä tulee ja sitten ilmeisesti PC-versiotakin on tulossa sit sen jälkeen. Okei. Okay. Ja speedrun mode löytyy kans. Experts only. Kyllä. En tiedä, semmoista. Se on aksio. Tää on hyvä Metroid-peli. Metroid-ihtava peli. No. Hei, sit vaan kokeilemaan plakkari, että mitä sitten maittaa. Niin kuin tässäkin näkyy, niin mä oon vähän niin kuin on the fence. Mä en oo ehkä sitä kohderyhmää eniten. Mikä dikkas hirveästi. Sebu tämän perusteella ei aivan lämmennyt. Ei kun siis ihan helvetin hyvältä tuo vaikuttaa, mutta kun just noin kaikki toi poraaminen ja kaikki, siis tommoset, niin ihan helvetin hidasta. Niin. Se pitäisi olla semmoista niin kuin tosi jouhevaa mun mielestä. Niin, mutta sit sä et ole ansainnut sitä vielä. Se on se peruskoukku. Kaikki pystyy niinku pikkuhiljaa antaa sulle niitä ja sitten jossain vaiheessa se antaa sulle vähän enemmän niitä, enemmän vapautta. Trust me. Joo. Kyllä se toimii niin. Mut hei, ei ole helppo miellyttää kaikkia. Ei. Se on fakta homma. Action Verge. Monen maku. Nelin peli. Kyllä. Jalmonen vaan maku. Moi.